Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Pokemon Ultrasan Nonolokke-haasteen pariin. Ja viime kerralla me mentiin toi edelliskerran triaali, eli toi Lusjunglen triaali, missä voitettiin Totem Murantis. Mentiin tonne observatoriolle tutkimaan vähän Ultramanoreikiä. Minä löydän tästä 27. Toteemi Tarran. Ja tässä jaksossa meidän pitäisi lähteä tuonne Diglett-tunneliin ja... What a lucky bunch, I wanna have a place named after me. Joo, rotoa tunneliksi. Kyllä. Nyt olisi aika lotata tässä vaiheessa. Jos annat minun tehdä jotain. Noin. Täytyy hiirtä käyttää tässä, kun ei voi... Ei ole 2D:ssä käytössä, niin mitään. Sadon sydämiä. Toivottavasti ei tullut mitään Discord-ilmoituksia, nimittäin kaveri pisti viestiä. Roto-friendshippejä saadaan tästä näin, ja nyt kun te näette tämän videon, niin on tullut toi Pokemon Direct, joka tuli tässä 5.6. eli tänä päivänä, milloin minä tätä varsinaista episodia nauhoitan, niin oliko tuolla jätkällä muuten asiaa tuossa? Eli tällä hepulla. Jaa, festival-osasta vaan puhuu. Mennään tänne Diglett-tunneliin. Sorrista sieltä tuli aika iso satsi juttuja, ja meikäläinen aikoo käydä näitä asioita tässä videolla sitten läpi teille, ja tähän tulee nyt selkeitä spoilers-doilersseja, kun tässä on paljon asiaa, mitä tähän Sordia sieltä on tulossa, joten jos et halua spoilaantua näistä mitenkään, niin skippaa ainakin puolet tästä videosta, koska tää alku nyt tulee olemaan sitä, että mä tuun hölisemään tästä niin paljon. Olevian jalokivikauppa löytyi tuolta tunnelin toisesta päädystä, joten eiköhän näitä etsimään. Joten, mitäs kaikkea siellä Surdissa ja Shieldista sitten on oikein esitetty, nimittäin heti ensimmäisenä legendaariset, eli meidän maskottimme Sordin ja Shieldin ovat molemmat suseja, sudet ovat kyseessä. Sordin maskotti on Zacian, mä en tiedä mitä se kuuluu lausua, mutta Zacian, ja sitten löytyy Shieldin maskotti on Zamazenta. Ja niiden nimet tulee siis vissiin, toisen nimi tarkoittaa Syania, eli sinisen väritys Syan, ja sitten toi Zamazentan nimi tulee tosta magentan väristä, ja sopivasti Sord ja Shield on vähän niinku magenta ja toi Syanin väri, mut ei kumminkaan. Magnitude 9 taas. Viime kerrallakin yksi myyrä veti hirveet magnituit täällä. Olla sortuu kohta, kun tommoset myyrät rupee temppuilemaan maan perän kanssa. Ja tuolla Zacianilla on tosiaankin miekka suussaan, ja tuolla on sitten etupuolella sitten tuolla Zamazentalla toi kilpi selkeästi muodostettuna, että molemmat näyttää kivoilta mun mielestä, että ei mikään tajunnan räjäyttävän siistejä legendaarisia, mutta kumminkin ajavat asiansa, toinen miekka, toinen kilpi selkeästi. Sitten uusia boksuja tietenkin, niitä tuli uusina 5 kappaletta, joista 2 Pokemonia kuuluu yhteen evoluution sukuun ja 3 ovat vain nyt yksittäisiä toistaiseksi. En tiedä, tuleeko heille pienempiä muotoja vai kehitysmuotoja. Joten aloitetaan ensimmäistä niistä 2, jotka siis kuuluvat evoluution sukuun, eli me saatiin, molemmat on grass-tyyppiä, joista ensimmäisenä on Gossifleur. Eli Gossifleur on grass-tyypin boksu, ja se perustuu semmoiseen Gossipedea, semmoiseen tämmöiseen kukkalajiin, ja niin sillä on abiliteinä Cotton Down, joka on uusi ability, me ei tiedetä siitä vielä mitään, ja sitten meillä on Regenerator, sen toisena abilitynä. Se kehittyy Eldegossiksi, ja Eldegoss on kehittyy vissiin level 20 tosta, veikkaisin, koska trailerissa tai kuvafotageissa sen leveli oli 20, kun se esiteltiin ekaan kerran, niin se kehittyy viimeistään siinä vaiheessa tosta Gossifleurista. Silläkin on Cotton Down ja Regenerator, se on semmonen valtava, pellava cotton, on sen päässä semmonen pallo, että se on tosi kivan näköinen toi Eldegoss, ja hieno nimi Eldegoss, eli vanhus Gossifleur. Elikkä vanha ja se laji, kukkalaji, mitä edustaa toi Gossifleur. Sitten siirrytään normaal-tyypin Pokemon, joka on Lammas, se nimeltään Wooloo. Wooloolla on Fluffy Ability ja Runaway abiliteinään, sekä se on tosi söpön näköinen, mä tykkäsin siitä. Se on ehdottomasti tällä hetkellä söpöin Pokemon
Soblen lisäksi tuossa Galar-regionissa tässä Gen 8 mun mielestä. Hyvä, että me saadin lammas tähän sarjaan mukaan. Sitten meiltä löytyy tommonen kivivesi-pokemoni, Water Rock-tyypin pokemoni nimeltä toi Dreadnav. Ja Dreadnav on semmonen, no näyttää kilpikonnalta semmoselta. Vaikuttaa kovin hitaalta kaverilta, sillä on Strong Jaw ja Shell Armor Abilityt itsellään. Mä tykkäsin sen designista, se onkin kans tosi siisti. Ja muutenkin nämä kaikki designit, mitä tässä nyt tulen, boksut, mitkä tulen mainitsemaan, niin kaikkien designit on tosi hyviä. Ja ne on vissiin, ne on sen James Turnerin, joka on myös boksuja myöskin vääntänyt, niin hänen yksiään suosikkejaan. Ja sitten ehkä kaikkein paras näistä kaikista uusista, tai näin, ei paras, varmaan ehkä siistein näistä kaikista uusista boksuista, niin Crovinite. Crovinite on tämmönen niin kuin Flying Steel-tyypin tämmönen harakka-pokemon. Tosi siistin näköinen, ja sillä on abiliteinä Pressure ja Unnerve-abilityt, eli Pressure laskee siis PP:tä, ja toi toinen vetää sitten toinen sitten pakottaa estää marjojen syömisen. Ja Crovinite on tämmönen boksu, joka toimii Galarissa semmosena kuljettaja-boksun, eli sä meet sen kyytiin ja sit se vie sut paikasta toiseen. Että nää on uudet boksut, eli kaksi Grass-tyyppiä, yksi Normal, yksi Water Rock ja yksi Flying Steel-tyyppiä. Kutsikin levelille 26, kukaan ei tuu perässä. Sitten päästiin näkemään meidän eka gymleaderi, joka siis oli tämä Milo. Milo on Grass-tyypin gymleaderi ja hän käyttää Eldegossia. Ja sitten meille esitettiin tämän pelin ehkä uusin ja ehkä vallankumouksellisen uusi mekaniikka, mikä minun mielestäni ei ole kovin silleen niin kuin toi nyt niin iso juttu, mutta on se nyt kumminkin, nimittäin Dynamax. Dynamax on tämmönen ilmiö, missä Pokemon muuttuu semmoiseksi valtavan kokoiseksi. Muuttuu siis valtavan kokoiseksi ja sitten se rupeaa siinä valtavan kokoisena taistelemaan ja ne stadionit on suunniteltu sitä varten, että ne Dynamax-jättiläiset Pokemonit tappelee keskenään. Ja tää Dynamax-fenomena kestää 3 vuoroa. Ja sen aikana sä pystyt tekemään niin sanottuja max-hyökkäyksiä, eli nämä korvaa nyt ne Z-iskut. Nämä max-iskut, niitä on kaikille tyypille omansa. Esimerkiksi normal-tyypillä on tällä hetkellä nimellä Max Strike ja Grass-tyypin iskun Max Overgrowth. Ja sit kaikki status-iskut, ihan kaikki status-iskut ovat pelissä nimellä Max Guard. Mä en tiedä, miten ne Max Guardit tekee, mutta kaikilla Max-iskulla on jonkinlainen sekundaari-efekti. Näistä guardeista mä en tosiaankaan tiedä, mutta Strikella esimerkiksi, eli siis normal-tyypin Max-iskulla on kyky laskea speedia. Elikkä mielenkiintoinen. Ja tämä kaikki 3 vuoron aikana pystyy tekemään vain kerran yhdelle boksulle, joten valitse viisasti, kenen muutat jättiläiseksi niin sanotusti. Ja pelkästään näitä voi käyttää myöskin pelkästään nämä battleissa näiden trainerien kanssa, vaan myös itse villit Pokemonit voivat käyttää Dynamax-ilmiötä. Eli silloin villi Pokemon voi enteraa myös tähän Dynamax-formiin ja sitten sä voit haastaa sen. Ja onlinessa tätä kutsutaan Max Ride. Tämä Max Ride Battle-systeemi, nimittäin silloin se boksu on niin kuin Pokemon Go:ssa ne Raid Battlet. Te kaikki menette hakkaamaan sitä yhtä boksua sinne ja onlinessa tyyppien kanssa. Ja sitten kun sä oot hakannut sen tarpeeksi pitkälle sun boksujes kanssa, oli ne sitten Max-formissa tai ei, niin sen jälkeen sä saat mahdollisuuden napata tämän kyseisen boksun. Ja nää boksut myöskin vaihtelee tuolla luonnossa, nimittäin meille esitettiin myös tämmönen Wild Area-systeemi, missä boksut esiintyy. Me saadaan semmonen niin kuin open world-paikka, mitä me voidaan tutkia vähän niin kuin Breath of the Wildissa konsanaan. Niin voidaan tutkia sitä aluetta, katsoa esineitä, löytää erilaisia boksuja. Ne boksut vaihtelee aina sitten niin kuin esimerkiksi minkälainen sää siellä on. Esimerkiksi saurinkoisella säällä voi tulla joku erilaisia boksuja sitten lumisella säällä. Ja me nähtiin tosi hienoja. Nää hienoja kuvia, jos sen direktin olette kattonut. Jos ette, niin menkää ihmeessä katsomaan. Aivan loistava direkti. Siinä näytettiin erilaisia näitä wild areaita. Ne oli tosi siistin näköisiä. Mä tykkäsin tosi paljon näistä luontokuvista. Ja täällä on näitä, mitäs ne olivat, Aether Foundationin kavereita. Ne on tämmöisiä Pokemon-suojelijatyyppejä. Ne suojelee näitä kaikkia boksuja tommoselta Deep Skullin hyypiöiltä ja
mehän kaikki nerotti enemmän, mitä nämä tyypit aikoo, mutta ei nyt me ei oikeastaan nyt keskitytä tähän juoneen periaatteessa yhtään, koska mä aloin hypettää tämän videon aikana aika paljon sitä, että mitä Sordissa ja Sieldissä tuli uutena asiana. Valderiassa tosiaankin iso alue saa tutkia vaeltaa ympäriinsä. Ne on sitten niinku routien lähellä, että ne ei, ole, ei huolta, routeja ei ole poistettu, vaan että ne on routien ja kaupunkien välisiä semmoisia isoja alueita, ne kytkeytyy erilaisiin alueisiin. Ja sitten tuli näitä, saatiin tietää championi, eli Leon, champion Leon on tämän Galarin champion. Heillä on pikkuveli nimeltä Hop, meillä on haukkari ja sitten meillä on Hop. Ja se on meillä on hyppy. Näytä, nyt on haukkari ja hyppy päässeet vauhtiin, eli meidän rivaali on hyppy. Ja meidän professori Magnolia, hän on pitkästä aikaa tulee nyt vanhempi professori, eli päästään niihin samoihin liigoihin kuin Rovanin kanssa. Eli meillä on vanha professori, vähän niin kuin Oukkikin käytännössä. Kolme vanhaa professoria. Sitten hänellä on nuorempi assistentti, tyttären tytär Sonia, joka on ihan kivan näköinen. Ja hän auttaa meitä sitten tämän meidän seikkailun aikana. Ja myöskin saatiin vähän iskuja setteistä selvää myöskään näillä muutamilla boksuilla. Skorbanilla on Emberi, Quick Attack, Growl ja Double Kick, ja sitten on Razor Leaf, Growl, Scratch ja Taunt tuolla Grookilla ainakin. Grooki sai näyttävästi screen timea, mutta toi meidän Soblemme ei oikein saanut mitään. Mä veikkaan, sillä ihan Bubble ja sitten joku muu isku varmaan itsellään apuna tukemassa häntä itseään. Mitä todennäköisemmin tämä Dreadnought käytti Crunchia fightin aikana ja toi Grovinite käytti Grovinite käytti Bravebirdia hyökkäyksenään. Ja hyvin mielenkiintoista nähdä mitä kaikkia iskuja pystyy keskenänsä soveltamaan. Ja sitten meille esiteltiin myöskin tätä. Oikeastaan meille ei esitelty sitä oikein kunnolla, mutta meidän Rotomimme, joka on Pokédexi näissä peleissä, tässä pelissä, niin se on meillä tässä Gen 8 on puhelin. Eli se puhelin kykenee esimerkiksi ottamaan kontrolli joitakin laitteita ja esimerkiksi polkupyörän kulkemaan nopein. Eli polkupyörä tekee paluun, me voidaan polkea myös veden päällä. Eli onko tämä käytännössä siis korvannut tämän surfin mekaanikan kokonaan vai mitä tämä oikein tarkoittaa? Tää on Beyond Me, mutta tää näyttää tosi kivalta. Näyttää tosi kivalta ja voitais käyttää repeliä ensimmäisen kerran, koska meidän tiimiläiset ei arvosta digletteja, jotka täällä luolassa rämpää. Eikä. Just when things were starting up to heat, yo, I got surrounded by a diglet and beat up, yo. Yo, since when diglet can use beat up? Kyllä se osaa käyttää beat upia. Nyt mä oon vihane, koska olen hölmö ja arskaa, haukkari! Me puhuttiin just sun tulevasta kaverista, hypystä, Hopista. Ja pistetään Team Skullin kanssa vähän rähisemään. Tämmöisiä juttuja on nyt Galarissa tullut ilme, eli uusia boksuja, legendaariset selville, ne ovat Susi ja Dynamax-ilmiö. Rotom on muuttuu polkupyöräksi. Polkupyörä on palannut, salijohtajat on palannut. Mitä kaikkea? Meidän täytyy saada vielä tietää, että pahisjärjestö ja kaupunkeja, lisää boksuja ja lisää kaikkea muuta uutta. Mitä tää peli tuo meille sisään? Elikkä tää oli tässä. Aion laittaa timestampin näihin kohtiin, että tiedätte sitten, että missä kohtaa kannattaa tulla takaisin videon pariin. Siinä on Salandit. Mä en oikein halua jäädä Kutsikilasen kanssa vehtaamaan, niin otetaan Muira apuun tähän vaiheeseen. Koitetaan päästä tästä luolasta sitten pikkuhiljaa myöskin pois. Ja pahoitteluni viime kerran mokastani, että jäi noi animaatiot pois päältä. Se oli vähän ikävää. Ja onneksi minun valeasuani ei menty penkomaan. Joten minä lyön Salandittia. Ja se näki heti meikäläisen läpi. Se näki heti läpi. Mut miksi se käyttäis minuun Emperä, kun Eevee on vapaata ristaa. Ja sinne putoo Salandit.
Mut boksut näyttää tosi kivalta. James Turner on suunnitellut ne itse. Hän on vastaa siitä pelin designista. Ja sit tulee Firefang. Otetaan Flame Charge pois, kun sen voi kuitenkin opettaa uudestaan, ja meillä on kuitenkin aika paljon näitä DM-iä, mitä me ollaan opetettu porukoille, että kyllä he pärjäävät. Mä pistän Hidden Powerin, koska mun attackia ei ole laskettu. Vai oliko tuolla edes Intimidate? Mä oon nyt keskittynyt puhumaan pelkästä Sorista ja Shieldista, koska meillä on hype päällä, ja meillä on hype päällä, me ei voida keskittyä peliin. Mut siis se Dynamax-ilmiö, se on niinku nyt se Z-iskujen korva, ja sä saat kolmen kerroksen aikana tykittää päin Max-ätäkkejä, ja sit sä menetät sen, ja sen jälkeen sä oot ihan omillas. Tiedättekö kuinka niinku paljon esimerkiksi, jos Max Guard oikeesti esimerkiksi, jos teet Max Guard Protectin, ja sä suojelet itteesi, niin tästä lähtien jokaisella tulee olemaan se Protecti, koska ne haluaa, jos siis Protectista varmaan tulee ehkä tärkein isku kilpailussa nykyään, jos sä haluat oikeesti kilpailussa väsyttää sen toisen pelaajan, sen Max, tämän Dynamax-formin pois, niin sillai. Mut siis, hienoa, että meillä on jonkinnäköinen uusi mekaniikka, mutta hyvä vaan, ettei tullu mitään hulluja Sword ja Shield-formeja, vaikka siis tosiaan niitä spekuloitiinkin aika pirusti, mutta rehellisesti sanottuna mä olisin varmaan pimahtanut, jos olisi tullut taas formeja ja vaan kantopokemoneille. Siis se kanto ei ole ainoastaan se generaatio, mikä täytyy saada kunnia, kun täällä on muitakin generaatioita, mitkä ansaitsee kaikkea kivaa. Ja ei vaan se kanto. Come on. Me olemme kyllästyneet siihen, mitä kanto koko ajan saa. Täältä luolasta muuten löytyy se larvesta, mutta mä en sitä todennäköisesti tule löytämään. Paitsi offscreen löytönä, jos viitsisin vain pelailla tätä peliä. Ja nyt kun tässä on taanoin alkanut tämä Fire Red Flyingkin, Let's Play, niin oletan, että molemmat sarjat ovat yhtä kiinnostavia, vaikka nytten ehkä Ultrasan nyt ei välttämättä ole kaikkien mieleen. Kaikki ovat tämän 1000 kertaa tämän pelin nähneet joltakin muiltakin suomalaisilta YouTubettajilta kuin minulta, mutta minua ei se hätkäytä vähääkään, vaan jatketaan ihan normaalisti. Ja tosiaankin Sword Shield tulee 15.11. ja mitä minä aion tehdä tämän asian eteen, niin minä yritän vetää tämän Ultrasanin nyt ennen sitä reilusti pois, mutta tätä kesällä yritän saada tätä mahdollisimman paljon tehtyä, että me saadaan syksyllä tää läpästyä, koska tässä on nyt tää Fire Red Mono Flyingi, ja mä etenen siinä nopeammin kuin tässä pelissä, ja mulla on muitakin läpipeluprojekteja tässä työn alla, ja muutenkin loppusuksusta saattaa mahdollisten opiskelujen takia tulla hyvin hektistä, joten ei välttämättä saada ehkä Ultrasania niin kuin näin äkäseltään läpi, mutta mä yritän läpäistä tän ennen Sword Shieldin julkaisua. Ja sitten mä rupean työstämään Swordista, on tosiaankin tehdossa wifi-matseja, sit mä oon tehdä yhden lokkejuoksun Swordista, ja toisesta versiosta Shieldista mä oon tehdä teille monojuoksun, elikkä mä olen konfirmannut wifi-matsin, loken ja monojuoksun. Ne minä annan teille, olkaa hyvät. Ja kiitos. Täytyy odottaa vielä muutamia kuukausia vielä ennen kuin nämä pelit saadaan, joten lisää kakkupaloja, informaation kakkupaloja tulemaan, niin kyllä me selvitään. Tämä näyttää jo erittäin hyvältä, mä tykkään. Siellä on sitä paitsi aika laaja valikoima näitä boksujakin tulossa. Siellä on Steeliksi, Golurkki, Raidoni, kaikenlaisia. Täällähän Luukkeri, Trialin tekijä. Minä olen Luukkeri, eli kaappitarkastajan mies. Ja minä kiertän täällä ympäri maailmaa ja maailmantuja ja ihan omista yksityisistä syistä. Alalla on kiva ja rauhallinen paikka, tosi ideaalinen paikka lomailla. Olin juuri Konikoni Cityssä, missä sain tavata neiti Olivian kaupassa kaikkein eriskummallisimpia kiviä. Joten no one here is so terrible as to create a new world or liberno. Täällä ei ole kukaan niin hullu, että olisi uutta maailmaa ja vapauttaisi Pokemonit kouluttajistaan. Erittäin rauhallista tosiaan. Elikkä nyt puhutaan siis neloskenen ja vitoskenen antagonistiryhmistä, Team Galacticista ja Team Plasmasta, koska Luukker on ollut molemmissa generaatioissa. Team Flarein pysäyttämiseen hän osallistui käytännössä Xerosekin pysäyttämiseen. The concerns I have about those reported sightings of the famous Pokemon Mafia. Juu.
Joo, anteeksi, että pidättelin aikaa. Sanoin sillä tästä Thunderstone. Tekisinpä sillä jotain. Itse asiassa teenkin. Eevee voi kehittyä sillä Jolteoniksi. Koska sähkö on sallittu tässä runissa. Tässä on nyt kaksi tämmöistä niin kuin lokkejuoksua. Meillä on Platinum Randomizer, jossa on Nonalokke-säännöt ja sitten on tämä. Mutta mä en tosiaankaan tiedä, minkälainen läpipelu tehdään Sordista. Tai sitä, niin Sordistahan tulee se lokkejuoksu, minkä mä en teille tehdä. Police Officer Haruki tulee täältä meitä vastaan ja pysähdy siihen paikkaan, poika, täältä tulee koira! Herdier. Spekuloit, että kuningattaren koirat korkit olisivat tulossa myöskin galariin. Olisi muuten tosi hienoa, jos tulisi, mun mielestä. Ja mulla on Hypercopter, sinä et minun atakkia laske. Niin mä en siis tosiaankaan tiedä, että minkälaisen loken mä aion tehdä tosta Sordista, koska mun nyt vähän arveluttaa, että kiinnostaako teitä nähdä tulevaisuudessakin lisää Nonalokkeja, vai haluatteko te nähdä vaihteeksi pelkän Nutsloken tai jopa Vedloken. Eli teillä riippuu ihan teistä, minullakin on ihan se ja sama. Pääasiassa, että teillä on mukavampi katsoa boksua. Mä oon nyt vähän hieman ymmärrän, kun Ultrasan on ollut niin kuin vähän aikaa semmonen sarja, mitä niin kuin ei välttämättä aina mennä peukuttamaan täyteen loistoonsa, tai se ei aina varjoon. Mä tiedän, johtuuko siitä, että Ultrasan ja Ultramoon on käyty juttu, vai eikö se teitä kiinnosta, että tämä tehdään Sitralla, joka sattuu lagimaan pahasti, ja johtuuko se siitä, en osaa sanoa, riippuu vain, tämä on Ditto muuten. Tosinkin täällä Konikonissa pyörii tämmösiä Dittoja, jotka on pukeutuneet ihmisiksi, ja toi poliisi haluaa, että me napataan ne kaikki. Ja nämä Ditot, näillä on hyviä IV-arvoja, eli älä tapa näitä, nappaa ne. Mutta koska mä en tee tässä pelissä mitään Ditolla, niin minäpäs hoitelen sen. Ennen kuin se ehtii tehdä mitään. Ja se osaa vain abilitynään Limberin. Tai sitten se osaa ton Transformin. Ja se ei luojan kiitos ole minua nopeampi, mutta eikä se myöskään heitä tappamaan minua, koska se on Feiri ja Steel-tyyppiä, niin fighting-iskut eivät sitä kauhean hyvin läpäse. Marina 29 tasolle hitaasti, mutta varmasti saadaan tää tiimi kohta kehittymään. Ditto oli mun partneri! Ja Dittoja on 5 jäljellä. Ne ovat kyllä semmoisia riivioita, että lisää Dittoja. Sori, mulla oli tosi kylmä ja oli pakko olla sängyssä, mulla oli kuuma ja sängyssä. Kiitos, että löysit Diton ja tästä 12 tonnia rahaa. Herranen aika, tuolla kaupungissa on muuten, minä otan sinua myöhemmin, kun rahapula iskee, niin tullaan tänne hakemaan vähän massia. Pysäytetään ne kamuflaagerit. Camouflage heput. Täällä on turisteja. Ja Galarin trainerit näyttää myöskin aika kivoilta mun mielestä. Mä en ota lampijutskaa vielä, koska siellä saattaa olla. Mä en ole vielä varma tästä Roten encountereista. Mikä Rotetä muuten on? Ihan vaan näyttäisenä pienenä sidequesta. Niin jos kuuluu omituisia, niin se johtuu siitä, että naapurihuoneessa siskoni temmeltävät. Ja tuon röyhkiä minä sanomaan nuorimmin sisälle, että turvat tukkoa. Rote 9, eli tää on ihan uusi route siis suomeksi. Olivia myy kehityskiviä ja niitä me Eeveen omistajat Arska tarvitsee. Täällä on Memorial Hill, mutta me ei mennä tänne vielä. Me varmaan lopetetaan tää jakso tonne kaupunkiin. Ja tässä on vähän varjopettää tässä kohtaa. No. Nyt toinen emulaattorissa on varjo-ongelmia. Sälekkaihtimet PCSX2 ja nyt on tämmöset vihreät matot keskellä kävelypolkua. Fisherman Mike. Ja häneltä löytyy Chinchu. Lantur on konfirmattu tuonne Galariin. Alolasta on konfirmattu Bevearin suku, Tsarinan suku, Matsdelin suku. Ja sitten on konfirmattu mitäs muita on muuten konfirmattu? Tulevaan. Pitää tenkkapoon vähän muistaa, että mitä täällä mitä siellä oikein on. Ja vaihto saman tien. Tämä meidän kutsikin ei jää tähän. Loppuu tämmönen belleily heti. Level 30 kehittyy virtapiiri, eli virtapiiri on lähellä tulevaa parasta mahdollista muotoonsa.
Elikkä kehittyä. Hetkinen, nyt mä olen tehnyt kyllä elämäni suurimman virheen tuolla World Absorb Ability. Elikkä miksi minä tuon tähän tämän? Ei mulla ole mitään mahdollisuutta piestä tätä. No, hitaasti, mutta varmasti. Mirror-sotilla väsytetään se ja vedetään se päiviltä. Mitäs? Mutta se oli... Niin, toi... Vikavolt on siellä myöskin sieltä Alolasta. Vishivashi. Ne on boksuja, mitä Alolasta. Eli Beviarin suku, Tsarinan suku, Matsdelin suku, Vishivashi sekä toi Vikavoltin suku. Ne löytyvät Alolasta tällä hetkellä. Galarista. Galarissa. Herran jumala. En osaa puhua, olen niin hypeissäni tästä pelistä, että menee kokonaan tajunta. Electro Ball. Ja otetaan se nyt Thunder Shockin päälle, koska me ei tehdä sille mitään tässä vaiheessa. Electro Ball ei muuten sovi Virtapiirille yhtään, koska Virtapiiri pitäisi ensinnäkin olla nopeampi kaikista osapuolista, että se saa enemmän damagea sillä Electro Ballilla. Ja ensi kerralla meillä on sitten kahuna vuorossa, eli meidän pitää vähän rupea työstämään tätä meidän partyamme. Älä nyt lyö itses. Ja missasit. No niin, sitten Qangerin vuoro. Hän sentään pääsee liikenteeseen. Mä olin myös tosi iloinen myöskin, että löytyy just esimerkiksi Tiiliksi löytyy luonnosta, löytyy Rhyperiori löytyy luonnosta, Pomosnovi, Avalug. Avalug on yksi lempi jäätyypin boksusta, se löytyy sieltä. Eeveetä ei ole näköpiirissä, mutta antakaa meille uusi Eevee-luut, josta minä haluan ehkä kaikkea niitä. Sitten mä rupen kilumaan kuin pikkutyttö ja mun pitää varmaan nauhoittaa joku live-reaktio, että uusi Eevee on tullut. I can already see it happening. Joy when I hook it, sadness when it gets away. Kyllä. Meinasit kalastaa multa parit lifeit pois meidän tiiminäisiltä, mutta ei onnistu. Not today. Me ollaan saavuttu yölliseen Konikoni Cityin. Täällä on jännä musiikki. Tuolla on Delibird ja Hypno löytyy myöskin. Ja sitten löydetään Viiksivalvo Probopass. Sitten sulle lahja, ja ei kai nyt, vaan minulle lahja, ei minulla ole käsiä. Probopass vahtii tota kauppaa, by the way. Täällä on kojuja, mistä me saadaan juttuja, ja täällä löytyy myöskin vaatekauppa, mutta Pokemon Centeri kiinnostaa minua enemmän. Ja kivalta näyttää Galar Region, nähtiin myöskin vähän kaupunkimaisemaa, ei kovin paljon, tai mitään kaupungin nimiä ei edes annettu, mutta isoja juttuja kumminkin. Polkupyörä on palannut, ei tarvitse enää ratsastaa härällä ja mennä toivomaan parasta, että ei osuta puuhun tai tapeta kettä. Täältä löytyy Venonsokki, Eriolessi, Lowsweep, Steelwing ja Bulldotse, josta minä otan Bulldotsen ja Eriolessin. Mä lähetän muut tänne näin, koska mä tuun sit myöhemmin hakemaan näitä täältä, kun rahaa on enemmän. Ja voitais päivitellä vähän, mitä kaikki osaa. Elikkä löytyi uutena Eriolace. Sen osais Riuma ja toi Moira osais sen. Mitäs muuta kivaa täällä on? Löytyy Skydrop, ei ole kukaan. Bulldotse ei ole kukaan. Mutta ei se haittaa. Me päivitellään sitten iskuja sen mukaan, kun rahaa tulee ja tarvetta tulee. Tuossa maassa on tarrauteamme sen. Mä tutkin vähän tätä kaupunkia tämän loppujakson, että ensi kerralla mennään sitten tuonne aha, täällä yritetään tunnustaa rakkauttaan. Ja tää äijä haastaa minut. Tää äijä yrittää mennä Dugalilla, on naishuole ja hän haluu minut auttamaan Confessionissa. This just turned into some kind of anime shenanigans. Anime-juttuja tuli tästä saman tien. Anime-vibat. Mitäkö tällaisen anime-tyyli mahtaa tuolla Ashillä sitten olla tässä Galarissa, kun Sanja ja muun anime loppuu? Pitääkö ne sen crazyn tyyli vai ottaako ne jonkun uudemman tyylin tähän? Näihin belleihin vai mikä se juttu nyt on? Ei voi tietää. Jos kuulostaa välillä siltä, että ääneni
kuulostaa hetken ajalta jotain muuta. Se johtuu siitä, että mulla on pienimuotoinen allergia, eli vähän nokka vuotaa hieman, että pahoitteluni, jos nyt se sattuu. Miksi sinä missaat virtapiiri tänään ihan kaiken? Ei sentään burnia. Vedä charge beam. Kolmas kerta toden sanoo, kun sen tänään kolmannen kerran ammun. Älä tee skaldi burnia. Älä käy edes tapa virtapiiriä, sillä herranjumala. Nyt pois täältä, nyt livohkaan ja äkkiä. Saman tien. Tänään ei menetetä yhtään ketään, nyt loppuu tämmönen touhu. Se on vetänyt itsensä max, sillä on nyt plus 4 defenset, että onnea matkaan itselleni. Tuota yritän kaataa. Silti se teki ihan kivasti. Se kaatuu seuraavasta. Elämä nyt saa burnia. Hyvä. Ei tule mitään burneja. Ei tänään. Nokka kutia nyt niin perusti, että en varmaan kestäisi enemmän. Ja Ultrasan jaksot saa sitten tosiaankin olla niin pitkiä kuin ne on, koska minulla ei se hätkäytä hievaakaan 25 minuuttia vetää tasan, vaan nyt vedetään oikein kunnolla niitä lukuja. Pääsenkö mä yhtään laiturille? En mä pääse laiturille, koska minulla ei ole mahdollisuutta edes hypätä. Sen skeneessä mä pystyn hyppäämään minkä tahansa yli, jos mä pakotan hypyn. Ja ennen kuin joudumme taas uusiin konflikteihin, niin varmaan pitäisi pitää party myöskin kaukana ongelmista. Täälläkin on joku ditto, tyttö. Mä en luota tohon naiseen, se voi olla ditto. Tää tulee eviolitemppu, on tosi tärkeä itemi. Se boostaa defenssiä boksulle, joka ei ole vielä kehittynyt seuraavaan formiinsa, joten me voidaan antaa se meidän moirallemme tuo ei-itemi. Se ei ole vielä kehittymässä pitkään aikaan miksikään, niin kaikki mid-evoluutioiset nauttii nyt eviolitän voimasta ja moiratartteesta erityisesti, koska moiralla kestää vielä aikaa, niin kun sit tulee Zoroark. Ja Zoroarkki. Ja täällä Gift Shopissa oli sitten tosiaankin noita kehityskiviä. Sieltä saa myös fossiileja ostettua, mutta ikävä kyllä minä en saa nostaa yhtään fossiileja, koska mulla on kivikielletty. Olen kivikiellossa. Jos te haluatte sortista ton Sordin lokejuoksusta taas nunalokeen, niin minä määrään sinne heti ekaksi kivien. Minä päätän sinne heti alkuun kiveen ja varmaan jään, koska syyt. Niitä ei ole vielä ollut yhdessäkään nonalokessa, mitä olen tämän kanavan historian aikana vielä tehnyt. Ja no pass! Okei, okay, no pass, but may I pass, still pass. Olivia tässä, tässä on Propopass. Tämä viiksivallunen maan kävelevä kompassi. Kompassi käytetty Pokemon Platinum Monostiilissa, respect. Se katselee kauppaa, kun minä olen poissa. Tiedän, että käskin sinut tavata tänne, mutta nyt on tullut suunnitelma muutos. Tulisitko ruin elämän rauniolle tuonne Memorial Hilliin, kun pääset vaan ensi jaksossa. Next episode. Ja tuolta toi Propopassi tulee ja antaa minulle vissiin, olisiko se ton Full Restore. Lääkettä minulle? Ja se oli Full Restore, ei kun Max Potion. Oliko se sit erilainen? Mä muistan, että se olisi ollut Moonissa Full Restore, mutta saatan muistaa tosi paljon väärin asioita. Tuolla yläkerrassa on muuten läjäpäin tommosia näitä stuffuleita. Niitä on siellä läjäpäin. Skull Fossil. Minä en saa näistä mitään, eli sorry. Out of stock. Ja ostetaan täältä nyt sitten sallitut kivet, eli mulla on yksi vesikivi. Mulla on kaikki kivi yksi, eli mä en nyt tarvitse mitään, eli kaikki on hyvin. Eiköhän tää episodi ollut tässä, ei tässä oikein ole mitään muuta. Mua ei kiinnosta oikein mennä tonne vaatekauppaan tai leikkauttamaan hiuksiani tai mennä ensinnäkään tänne ottamaan mitään valokuvia, tekemään hasuvideoita, hasuväännöksiä, mitä tehtiin X-Arslogen aikana. Mutta ensi kerralla mennään tuonne Memorial Hilliin, mennään sieltä suoraan kahunan pakeille ja katsotaan, miten meidän tiimi tulee pärjäämään sitten itse kahunaa vastaan. Joten mennään ensi kerralla seuraavassa Pokemon Ultrasan Nonalokki-jaksossa, se olisi mun puolesta. Moro, jens!